Morjesta, se on osteopaatti Kristian tässä. Nyt näytän sulle hyvän keinon, millä sä saat sun purentalihakset rennoksi. Tule metsäkävelylle. Ei, on mun vielä yksi. Eli pistä peukalo tällä lailla. Etsi luinen kyhmy tästä nenän vierestä. Mene sen kyhmyn alle ja ravistele sitä kohtaa. Jotta se tuntuisi kunnolla, niin vie sun leuka vastakkaiselle puolelle. Näin. Paina peukku siihen kyhmyn alle ja ravista. On tosi kipeä. Ota aluksi varovasti, mutta sitten kun se kestää painetta ja kipua, niin anna mennä vaan. Voit ravistella ihan hyvin semmoisen puoli minuuttia, parikin minuuttia. Alright. Seuraa mun Instagram-tiliä, niin saat uusimmat videot heti ruudulle ja tuet mun toimintaa. Voit myös kysyä kommenteissa, jos sulla on jotain mietityttävää, niin vastaan mielelläni.